Olen Ritva Toivonen, 49-vuotias metsänhoitaja, metsäekonomisti ja maatilan emäntä Euran Kiukaisista. Olen työssä metsäalalla ja kokemuksiin liittyy työtä muun muassa metsäteollisuudessa, tutkimuksessa, kehittämisessä ja koulutuksessa. Kansainvälistä kokemusta minulla on muun muassa siitä, että työskentelin jonkun aikaa YK:n metsäfoorumissa New Yorkissa ja lyhytaikaisempia asiantuntijatehtäviä myös FAOlle ja Euroopan unionin komissiolle. Maatilaa olemme viljelleet Euran Kiukaisissa vuodesta 1987. Se on mieheni kotitila. Meillä on 3 aikuista lasta ja harrastan liikuntaa erityisesti luonnossa. Ja sen lisäksi pidän lukemisesta, erityisesti kotimaiset dekkarit ovat suosikkejani. Minun mielestäni sekä Satakunnan että Suomen aivan ykkösasia on se, että pystymme varmistamaan ja vahvistamaan kestävää kasvua. Minun mielestäni kestävä kasvu merkitsee sitä, että talouskasvu, työllisyys ja hyvinvointi kaikki kulkevat käsi kädessä positiiviseen suuntaan. Tämä on sellainen asia, mihin meillä on Satakunnassa hyvät edellytykset, mutta tähän kehittämiseen tulee tarttua systemaattisesti ja vankasti. Meillä Satakunnassa on minun mielestäni vetovoimaisuuden hyvät edellytykset. Meillä on aivan upea luonto, maisemat, uusiutuvat luonnonvarat, pellot, metsät, vedet, hieno rannikko. Mutta kyllä ihan se ykkösasia, mikä tekee Satakunnasta, mistä tahansa muustakin alueesta vetovoimaisen, on se, että meillä on hyvät mahdollisuudet elämiseen, ennen kaikkea työntekoon. Eli monipuoliset, vahvistuvat mahdollisuudet tehdä työtä ja myös opiskelumahdollisuudet. Nämä liittyvät yhteen. Näiden eteen kannattaa tehdä töitä. Ja kolmantena asiana on vielä se, että liikkuminen nykypäivän yhteiskunnassa entistä tärkeämpää. Eli mahdollisimman hyvät liikenneyhteydet, myös tietoliikenneyhteydet. Ne ovat nyt ja tulevaisuudessa entistäkin tärkeämpiä. Työllisyyttä ajatellen minusta meidän kannattaa ennen kaikkea tukeutua niihin vahvuuksiin, mitä Satakunnassa on. Eli uusiutuvat luonnonvarat ja näihin perustuva elinkeinotoiminta, se on meillä ilman muuta vahvuustekijä. Kotimaisen ruoantuotanto, elintarvikesektori, tähän liittyvä yrittäjyys, siinä on meillä kehittymis- ja kehittämismahdollisuus ilman muuta. Samoin metsäsektori monipuolisesti ja myöskin merenkulkusektori. Luonto tarjoaa minun mielestäni meille mahdollisuuksia kasvavaan yrityspalvelutarjontatoimintaan, mutta kyllä me tietysti tarvitsemme myös muunlaista vahvistuvaa palveluyrittäjyyttä, palvelutoimintaa ja elinkeinotoimintaa. Ja tässä minun mielestäni aivan ehdottomasti ja kiistämättömästi yksi tärkeä asia on se, että meillä on hyvää, vahvaa ja monipuolista koulutusta. Tämä toimii sellaisena moottorina, mikä vetää puoleensa muutakin dynaamista toimintaa yhteiskunnassa, palveluita, niiden kysyntää, tarjontaa ja yrittäjyyttä. Eli meillä pitää olla hyvät peruskoulutuksen mahdollisuudet, ammatillinen koulutus, vireä ammattikorkeakoulu ja vahva yliopistollinen koulutus. Tätä kannattaa minun mielestäni meillä Satakunnassa viedä eteenpäin. Suomi on maa, missä me tarvitsemme paljon energiaa, sekä me kuluttajat arkipäivän elämiseen että elinkeinoelämä ja teollisuus. Minun mielestäni on siis tärkeää, että meillä on sellaisen saanti turvattu, että meillä on riittävästi energiaa ja se on myös kansainvälisesti hinnaltaan kilpailukykyistä. Ja tässä suhteessa minusta se ydinvoimakapasiteetti, mikä Suomessa on, kannattaa pitää huolta siitä, että se on tehokkaassa käytössä mahdollisimman pitkään ja hyödynnetään myöskin ne jo tehdyt päätökset kapasiteetin lisärakentamisesta. Mutta kyllä tulevaisuuden
huoltoa ja kokonaisuutta Suomessa minä lähtisin rakentamaan niin, että satsataan erityisesti uusiutuvaan energiaan, ennen kaikkea uusiutuvaan kotimaiseen energiaan. Ja tämä tuo meille myöskin mahdollisuuksia työpaikkoihin Suomessa ja maakunnissa, mahdollisuutta teknologian vientiin ja on se myös huoltovarmuusasia mahdollisina kriisiaikoina. Meillähän metsäteollisuuden sivutuotteet ja metsistä saatava puu, biomassa ovat se tämän hetken ja lähivuosienkin merkittävin uusiutuvan energian lähde. Tätä kannattaa kehittää monipuolisesti, tietysti samalla kuin muutakin uusiutuvaa energiaa. Aivan hieno asia on se, mikäli saamme tämän kaavailun biodieseltehtaan Satakuntaan. Tämä on myös metsäalalle ikään kuin uuden monipuolistuvan tuotannon yksi merkki. Kyllä hyvään arkipäivään kuuluu se, että meidän jokaisen pitää olla turvallisin mielin sen suhteen, että saamme silloin, kun akuutti sairaus tai muu tarve yllättää, riittävän nopeasti ja riittävän läheltä hyvää asiantuntevaa terveydenhuollon palvelua. Kyllä tähän liittyy myöskin se, että muutoinkin saamme sellaisia hoivapalveluita, mitä eri elämäntilanteissa tarvitaan. On esimerkiksi lapsiperheiden kannalta hyvin tärkeää, että on saatavilla joustavasti perhepäivähoitopalvelua sellaisin erilaisin työelämän ja perheen tilanteisiin, missä sekä lapsia, perhettä että työtä tulee sovittaa yhteen. Ja myöskin siinä vaiheessa, kun pääsemme seniori-ikään, niin minusta on tärkeää, että saatavilla on sellaisia hoivapalveluita, mitkä tekevät mahdolliseksi sen hyvän arjen viettämisen kotona mahdollisimman pitkään. Nämä ovat peruspalvelujen keskeisimpiä asioita ja toki myöskin tämä jo mainittu koulutus. Meillä on Suomessa ja Satakunnassa hyvät mahdollisuudet rakentaa positiivista, hyvää tulevaisuutta. Tehdään tämä yhdessä ja tehdään se kestävästi. Meillä on siihen hyvät lähtökohdat ja paljon toivoa.